No niin, eli en ole Jeesus, enkä ole Herra. Me on tää Tukholman profeetian profeetta. Eli Suomen kansalle nousee profeetta, joka seisoo sinua vastaan ja profeetoi määrätyt hetket, ja profeetoimisen lopussa hän tekee Suomen kansassa profeetan merkit ja poistuu minun tyköni. Hänet kutsutaan kotiin. Tämä profeetta julistaa Suomessa väkevän pelastussanoman, jonka myös sinä kuulet, sinä mahtava Roosin poika. Tämä profeetia ja profeetta, jonka minä kutsun Suomen maasta, tulee olemaan väkevä pelastussanoman julistaja. Ja tuo monta minun tyköni, sanoo Herra. Jumalan sana tulee olemaan voimakas ja vahva Suomessa, ja kutsuu paljon ihmisiä pelastuksen, ja tuo esille paljon suuria asioita. Ja sinä, Roosin poika, sinä näet sen ja sinä hämmästyt. Suomen kansta nousee minulle profeetta, sanoo Jumala. Hän profeetoi lyhyen hetken, mutta hänen profeetan merkkinsä on niin suuri, että se sokaisee jokaisen vastaanväittäjän. Tämä profeetia ei ole tarkka, sillä siihen tulee jatko, laajempi ja selvempi profeetia tulevaisuudesta. Eli tuo jatko, laajempi ja selvempi profeetia tulevaisuudessa, niin se oli se Oskar Kaala. Mutta se lasketaan sille miehelle, jonka minä olen valinnut seisomaan profeetian kanssa Suomessa ahdistuksen aikana.